Moikka! Tässä Susimman Seri ja nyt olisi tämän kilpailun toisen videohaasteen aika. Saatiin sieltä semifinaalikuvauksista tämmöiset aivan älyttömän hienot mukit yhteistyössä Paskakaupan kanssa. Ja tämän videon tai tämän haasteen tehtävänä oli kertoa 5 asiaa, mitkä vituttaa. Ja tässä ne tulee. Aikaiset aamut on hirveintä paskaa ikinä ja se vituttaa, ärsyttää herätä. Oikeesti siinä on niin paljon kaikkea, mä tykkäisin nukkua pitkään. En ole yhtään aamuihminen ja silloin saattaa olla uhkana tulla jopa ruumiita, jos on maito loppu, että mä saan mun kahviin maitoa. Mutta joo. En ole aamuihminen, mutta nyt mulla on niin makea muki, että ehkä aamut ei enää vituta niin paljon. Minua vituttaa sota. Siis ihan tosissaan. Että niinku viattomat ihmiset kuolee ja kaikkea ja ei vaan niinku voi käsittää sitä. Se tuntuu niin pahalta ja varsinkin se, että kun itsellä on tosiaan suku tullut menetetystä Karjalasta, niin se menee tosissaan tunteisiin. Vituttaa. Saisi loppua kaikki sodat. Ei voi pieni ihminen ymmärtää. Rahan meno. Tai se, että kun sitä menee paljon nopeammin kuin mitä sitä tulee. Se vituttaa, kun ei voi ostaa kaikkea mitä haluaa. Esimerkiksi jos mulla olisi rahaa, niin mulla olisi paljon enemmän tatskoja. Mulla olisi joku oikeasti hieno jenkkiauto. Ja mut ei. Olen köyhä. Siksi mulla ei rekvisiittona monopolirahaa, koska lompakko on oikeasti tyhjä. Ei minulla ole rahaa. Naisviha. Se vituttaa ihan äärettömän paljon. Siis se on semmoinen varma aihe, millä saa mun verenpaineen nousuu. Se ajattelutapa, että naiset olisi mukaan niin kuin jollain tapaa heikompia tai huonompia, niin siis se vaan vituttaa niin paljon. Ja se, että nainen joutuu niin kuin pelkäämään tai että syyllistetään siitä, että millä tavalla pukeutuu tai jotain, että jos joutuu raiskatuksi tai näin. Saanko mä sanoa muuten sellaista? No, sanoin jo. Olen itsekin joutunut sietämään ja kestämään vaikka minkä näköistä kohtelua ja väkivaltaa. Niin tämä on semmoinen aihe, joka menee syvälle ihon alle. Ja se, että mä oon niin kuin jopa keksinyt semmoisen NS-moton aiheeseen liittyen. Ja se menee näin. Se ei ole naisen vika, jos mies on sika. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, maailman rasittavin biisi. Siis tää ottaa niin hermoon, se vituttaa mua aina, kun se lähtee ylipäätään soimaan. Ja sitten vielä mun mies ja lapsetkin jopa joskus saattaa kiduttaa minua tällä. Rick Astleyn, Never Gonna Give You Up. No niin, siinähän ne oli. Oli kyllä oikeasti aika hankala tehtävä. Siis se, että pitää karsia sieltä ne asiat, jotka vituttaa vähän vähemmän. Koska niitä oli aika pitkä lista. Eli tässä on vaan murto-osa siitä. Mutta kiitos kun katsoit.